Miltä tuntui päästä jenkki tollasen tähden viereen? Aivan mahtava lämmin puristus. Suorastaan kuin olisi ollut saunassa melkein, kun oli niin kookas. Kuumat oltavat tuli. Mä voin kertoa Latoya Jacksonia, olen meikannut. No niin. Ja se on aika iso nimi. Bonnie Tyleria, sitten Eartha Kitt ja Danny Kaye. Kato. Onko sulla joku semmoinen, kenet sä haluaisit tavata eniten tässä maailmassa? Onko sulla semmoinen niinku Nyt mä oon tavannut yhden, Hanna Sumari. Se on haasteellinen nainen. Mä jännitän sitä aina. Se on semmoinen, kun se on TV:stä tuttu. Oikeesti mulle semmoinen kanssa inspiraation luoja tavallaan, koska mä seuraan aika paljon myös hänen töitä. Et Suomessa löytyy paljon semmoisia nimiä, joita mä tykkäisin tavata. Edelleenkin kaikki en ole vielä tavannut. Ja Hannan sai tavata nyt yhdessä yhteisessä projektissa. Ja mua jännitti. Paitsi mua jännitti kyllä vielä enemmän tossa äsken. Ja sit kun se laittoi ton käden mun olkapäälle, niin mä tunnin, että mä painun maahan sisään. Se oli niin raskas, se käsi.